Ihana Lorina täällä kasvihuoneessa, kun lumet sulaa. Naapuri taitaa pitää nyt tauon moottorisahan kanssa, niin voin vähän höpistä. Halusin näyttää teille tätä mun kasvihuoneen realismia, ettei kellekään vaan tulisi semmoinen olo, että on ainoa niiden talvenjälkisten sotkujensa kanssa. Viime vuonna mä huhtikuussa kylvin tänne kasvihuoneeseen semmosia varhaisia lehtivihanneksia. Aion tehdä sen tänäkin vuonna. Ja jos se homma kiinnostaa, niin kattokaa viime vuonna tehty video. Muuten kylvät jatkuu tuolla sisällä ja mennäänkin jatkaa sinne. Alkuvuonna ehkä tuntui vielä siltä, että taimikasvatus on helppoa ja kivaa. Ja mulla ainakin pysyy ihan niin kuin homma hanskassa, mutta sitten tässä huhtikuussa tulee niin paljon kaikkea, mitä haluaa kasvattaa, että mulla ainakin katoaa ajatus ja ehkä välillä se järkikin. Ainakin tila loppuu joka vuosi kesken. Mä yleensä aloitan näistä kaaleista. Kaaleissa on myös semmosia, mitä voi istuttaa suoraan avomaalle, esimerkiksi lehtikaalia. Ja joskus sitten, jos taimet epäonnistuu tai kylmä vie, niin paikkailen sitten niillä suorakylvöillä. En lähde luettelemaan ihan kaikkia kaaleja, mitä tässä on, mutta semmonen yksi mun ihan suosikkilehtikaali, mitä kasvataan joka vuosi. Ja olen vähän miettinytkin välillä, että pitäisikö kasvattaa vaan tätä. On tämmönen lehtikaali kuin Pentland Brick. Tämä on mun mielestä tosi hyvän makunen ja ei tuu semmoiseksi puisevaksi niin kuin monet muut kaalit. Mä rakastan myös hapankaalia, niin kasvatan paljon semmoisia oikein isoja kaalinpäitä, mistä saan tehtyä hapankaalia. Hapatan kyllä myös lehtikaaleja ja noita pikkusempiakin kaaleja. En yleensä tuhlaa tilaa parsakaalille ja kukkakaalille, kun jotenkin ajattelen, että siinä se tila ei tule niin hyvin hyötykäytettyä kuin näillä muilla kaaleilla. Ja myös ehkä, että en ole saanut niin kauhean suurta satoa niistä. Niin ne on semmoiset, mitä olen vähentänyt. Huhtikuussa voi laittaa maissin siemeniä. Voi myös odottaa sinne vähän niin kuin huhtikuun loppupuolelle niiden kanssa. Ei tarvitse olla heti alkukuusta niitä laittamassa. Tämä Hooker Sweet Indian on ollut aika kiva. Mulla oli sitä viime vuonna ja moni ihasteli Instagramissa niitä upeita liiloja palkoja. Et todella kaunis ja mun mielestä aika kivan makeekin. Tietenkin jokainen kesä ei ole ehkä yhtä lämmin kuin toi viime hellekesä. Niin katsotaan, miten se jatkos pärjäilee. Sitten kasvihuonekurkun siemeniä voi laittaa pikkuhiljaa. Nyt mulla on tommonen aika perustuttu ja turvallinen. Mä en laita kauheasti kasvarikurkkua, kun kasvatan sit myös noita avomaan kurkkuja, mutta nämä kasvihuonekurkut on vähän semmoinen hätävara, että jos niille avomaan kurkuille tapahtuisi jotain, niin on sit kurkkuu kasvamassa myös vähän muualla. Sitten salaattifenkolin siemeniä voi laittaa kanssa. Ihana, mun mielestä väärin ymmärretty kasvi. Aika harva ehkä osaa sitä käyttää ruoanlaitossa. Jos mulla olisi melonin siemeniä, niin nekin voisi kylvää huhtikuussa, mutta mulla loppuu kasvihuoneesta tila kesken, niin en ole nyt melonia viime vuosina laittanut. Olen kerran tai pari kasvattanut ja ehkä en ollut siinä niin kuin kauhean hyvä, tai sitten se lajike oli vähän huono, mutta ehkä tulevina vuosina taas uudestaan. Ja kuten olette mun aikaisemmista videoista vähän huomannut, mä olen se kurpitsahullu. Ja näiden erilaisten kurpitsojenkin esikasvatusta voi aloittaa huhtikuussa. Voi myös odotella sinne toukokuulle, mutta mä oon yleensä niin hätäinen, että mä laitan jo huhtikuun puolella taimet tulemaan. Kesäkurpitsan voi istuttaa myös avomaalle. Että jos on sellainen tilanne, että ei sisällä ole taimille riittävästi tilaa, niin sitäkin kannattaa kokeilla. Näistä mulla oli suosituksena toi Hokkaido, mikä yleensä onnistuu kylmänäkin kesänä. Ja sitten mun oma suosikki on semmoinen kuin Candy Roaster. Niin siemeniä ei ole kauhean helposti saatavilla, just tänä vuonna katoin, mutta jos saatte, niin kannattaa kokeilla.